Tiesitkö, että noin puolet Euroopan 500 miljoonasta kansalaisesta asuu maaseudulla, joka kattaa yli 77% EUn pinta-alasta? Entä tiesitkö, että maa- ja elintarviketalous työllistää noin 46 miljoonaa eurooppalaista? Euroopan maaseutuyhteisöt ja alueet ovat arvokas osa perintöämme ja ne ovat elintärkeitä taloutemme kannalta. Uudistetun yhteisen maatalouspolitiikan eli YMP:n avulla EU auttaa viljelijöitä säilyttämään maaseudun elinvoimaisena ja Euroopan maatalouden monimuotoisena. EU parantaa paikallisten elintarvikkeiden saatavuutta, edistää työllisyyttä ja kannustaa yrittäjyyteen sekä tukee maatalousyrityksiä myöntämällä niille rahoitusta. EU rahoittaa myös tutkimus- ja innovointihankkeita, jotka auttavat viljelijöitä uudistamaan menetelmiään ja tehostamaan toimintaansa. Se tarjoaa myös lisätukea, jolla kannustetaan nuoria hakeutumaan maatalousalalle. Ala tarjoaa lukuisia eri ammattivaihtoehtoja. Nämä kaikki toimet auttavat kehittämään Euroopan maataloudesta entistä kilpailukykyisempää ja kestävämpää. Maataloudessa ei kuitenkaan ole kyse ainoastaan elintarvikkeista, vaan myös maaseudusta ja sen arvokkaista luonnonvaroista. Ilman maatiloja ja niiden viljelijöitä maaseutuyhteisöt menettäisivät elinvoimaisuutensa. Uusi YMP auttaa viljelijöitä suojelemaan eurooppalaista maaseutua ja maaseutuyhteisöjä nyt, tulevaisuudessa ja tulevien sukupolvien aikana. Euroopan yhteinen maatalouspolitiikka. Pidetään huolta juuristamme.